Tervehdys. Tänään tahdon suositella puritaani John Bunyanin teoksia ja mainita jotakin näiden sisällöistä. Ja tarkoitus on tulevaisuudessakin tehdä enemmän kirjasuosituksia ja sitä kautta tuoda ilmi, kuinka tärkeää on, että me kristityt otamme hyödyn irti kaikesta siitä, mihin meillä on mahdollisuus tässä ajassa. Ja ehkä tehdä sitten erillisen opetuksenkin kristitystä ja kirjojen lukemisesta. Miksi lukea, mitä merkitystä sillä on ja miten se vaikuttaa esim. Meidän ymmärrykseen raamatusta ja onko sellainen edes tarpeellista, kun meillä on jo raamattu ja näin poispäin. Mutta tänään tosiaan aloitetaan puritaani John Bunyanin parissa. Ja mulla on tässä kolme teosta häneltä, ja nämä on kaikki tästä Banner of Truth kirjakustantajan kirjasarjasta Puritan Paperbacks, jossa on 60 teosta tällä hetkellä. Ja olen valinnut kolme Bunyanin teosta, ja tahdon erityisesti suositella tätä tänään, eli All Loves Excelling, joka alkuperäisenä otsikkona oli vuonna 1692, kun kirja suositeltiin pyhän tai pyhien tieto Kristuksen rakkaudesta. Ja tämä kirja, joka on varsin lyhyt, 129 sivua, se keskittyy puritaaniseen tapaan hyvin pieneen raamatun osioon ja sitten pyrkii avaamaan siitä sen kaiken rikkauden, mitä siitä voidaan saada. Ja tässä teoksessa Bunyanin teksti on Efesolaiskirjan luku 3 ja 18 ja 19, joka kuuluu näin. Niin, että te rakkauteen juurtuneina ja perustuneina voisitte kaikkien pyhien kanssa käsittää, mikä leveys ja pituus ja korkeus ja syvyys on, ja oppia tuntemaan Kristuksen rakkauden, joka on kaikkea tietoa ylempänä, että tulisitte täyteen Jumalan kaikkea täyteyttä. Ja jos jotain mainitsen tästä kirjan sisällöstä, ensimmäisestä muutamasta luvusta, ja jotta sinun mielenkiintosi herää ja parhaimmassa tapauksessa jopa hankit tämän teoksen ja luet sen. No, Bunyan aloittaa samaan tapaan kuin kaikki puritaanit vastaavissa teoksissa selittämällä ensin tämän tekstin niin kuin asiayhteyden. Ja tämä tekstin asiayhteys tietysti on Paavalin opetus ennalta määräämisestä luvusta 1 valinnasta ja luvussa 2 sitten Jumalan kansan ykseydestä, johon sitten, jota seuraa luku 3, jossa välitön asiayhteys on tämä Paavalin rukous efesolaisten kristittyjen puolesta. Ja Bunyan sitten jatkaa avaamaan meille näitä mittaustermien ymmärtämistä, joita tässä jakeessa käytetään, eli leveys, pituus, korkeus ja syvyys. Ja Bunyan auttaa ymmärtämään tätä ensin tuomalla esiin muita tekstejä, joissa näitä termejä käytetään. Esimerkiksi joskus puhutaan jopa Jumalan kansan vihollisten voimasta ja peljättävyydestä näin, eli roomalaiskirja 8:38 ja 39, ei korkeus eikä syvyys voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta. Ja toisinaan näin puhutaan sitten esim. Roomalaiskirja 11:33 Jumalan ylitsepääsemättömästä kirkkaudesta ja viisaudesta, eli Jumalan olemuksesta ja piirteistä, ja näin tämä teksti Bunyanin mukaan tulee myös ymmärtää. Eli Jumalan olemuksen piirteet ovat mittaamattomia. Ja Herra Jeesus on, voidaan tietysti ymmärtää silloin Jumala, koska hänen rakkautensa on olemuksellisesti sama kuin Isän ja Pyhän Hengen. No, miksi Paavali käyttää näitä termejä Bunyanin mukaan? Että he tietäisivät Jumalan olevan kokonaan uskovan puolella. Meidän Jumalamme. Hänen
korkeutensa, syvyytensä, pituutensa, leveytensä on meidän turvamme. Eli hän sanoo, korkea Jumala on teidän, Jumala, joka täyttää taivaan ja maan, on teidän, Jumala, jota taivaat eivät voi rajoittaa, on teidän, Jumala, jonka teot ovat ihmeelliset ja tutkimattomat, on teidän. Banian osoittaa, kuinka koko Jumalan olemus on meidän puolellamme, vaikka me olemme syntisiä. Miksi? Kristuksen tähden. Hän sanoo, Jumalan oikeudenmukaisuus on ohjattu viisaudella, voimalla, pyhyydellä ja totuudella rakastamaan. Rakastamaan niitä, jotka ovat hänen pojassaan. Sillä hänen vanhurskaudessaan, joka on puettu meille, ei ole mitään vikaa. Siispä, koska Jumalan olemuksessa on pituus ja leveys ja syvyys ja korkeus, joka on ylitse ymmärryksemme, niin meidän tulee ymmärtää, että tämä kaikki on rakkautta meille Kristuksen tähden. Eli uskova voi sanoa Jumalan rakkaudesta, saman kuin Jumalan tutkimattomuudesta, Job 11.8-9, se on korkea kuin taivas, mitä voit tehdä, syvempi kuin tuonela, mitä voit ymmärtää, se on pitempi kuin maa ja laveampi kuin meri. No, sitten hän avaa tätä Kristuksen rakkauden leveys. Mitä sillä tarkoitetaan? No, ensinnäkin uskovan synti on leveä. Minne ikinä hän katsoo, siellä hänen syntinsä on kuin pitalinen. Daavid sanoo nähneensä jumalattomien levittävän itsensä. Ja tätä taustaa vasten Banian osoittaa, että leveydellä tarkoitetaan Kristuksen rakkauden voimaa peittää tämä kaikki. Kyseessä on levitettävä leveys. Niin kuin minä kuljin ohitsesi, Hesekiel 16.8, ja näin sinut, ja katso, sinun aikasi oli lemmen aika, ja minä levitin liepeeni sinun ylitsesi, ja peitin häpysi, ja minä vannoin sinulle, ja menin liittoon sinun kanssasi, sanoo Herra, Herra, ja sinä tulit minun omakseni. Eli tämä rakkaus peittää synnin laupeudella. Toiseksi tämä leveys vapauttaa ja lievittää pelkomme, kun näemme oman syntimme suuruuden ja pelottavan todellisuuden. Tämä sydämen leveys ja Jumalan laupeus kansaansa kohti tulee myös esille siinä, kuinka Jumala levittää kätensä evankeliumin kautta sen kutsussa. Jumala kutsuu kapinallisia ja syntisiä ihmisiä peittääkseen heidän syntinsä. Eli kristityn velvollisuus ja etuoikeus, Banian tuo tämän esille samalla tavalla kuin kaikki puritaanit, jotkut kristityt tänä aikana, he puhuu, että asioista pitäisi puhua jotenkin velvollisuutena vaan. Tai sitten niistä pitäisi puhua etuoikeutena, eikä saisi tätä velvollisuuden taakkaa, koska rakkaudestahan kaikki on käsin. Ja puritaanien yksi syy, minkä takia he ovat kirkkohistorian kypsimpiä teologeja, on, että he ei lähes koskaan sorru tämmöiseen joko tai, vaan he aina tuo sen kokonaisuuden. Kristityn velvollisuus ja etuoikeus on mietiskellä tätä Jumalan hyvyyttä, hänen rakkautensa leveyttä. Sitten Kristuksen rakkauden pituus. Tämä pituus Baniannin mukaan on yhtä suuri kuin tämä leveys ja yhtä oleellinen ja sopiva Jumalan lapselle kuin tämä toinen. Tarkoitus on osoittaa Kristuksen rakkauden kauaskantoisuus. Eli kun leveydessä on kyse määrästä ja laajuudesta, tässä on kyse siitä, että uskova ei koskaan ole Jumalan armon ulottumattomissa. Jesaja 50 ja 2. Onko minun käteni liian lyhyt vapahtamaan? Olenko minä voimaton auttamaan? Ja 59 jää 1. Katso, ei Herran käsi ole liian lyhyt auttamaan, eikä hänen korvansa kuuro kuulemaan. Banian sanoo, jos siis tunnet
päivä päivältä itsesi ajelehtimassa kauemmas Jumalan tyköä kiusausten kautta, etkä näe paluuta häntä lähelle. Muista tämä Jumalan pelastavan käden pituus. Tämä rakkauden käden pituus myös kannustaa meitä rukoilemaan ja toivomaan läheistämme pelastusta, jotka ovat palanneet maailmaan tai eivät välitä Jumalasta. Sitten Bunyan puhuu tästä Kristuksen rakkauden syvyydestä. Niin kuin on leveys ja niin kuin on pituus, niin on myös syvyys. Synti, paholainen ja lain kirous usein saavat meidät tuntemaan, että meitä painetaan yhä enemmän alas ja alas niin kuin suohon, josta ei ole ylöspääsyä. David esimerkiksi totesi hukkuvansa syviin vesiin. Meidän sielumme voi masentua ja upota epätoivoon, mutta Kristuksen rakkauden syvyys on ainoa tästä pelastava ja vapauttava lääke. Kristuksen rakkaus omiansa kohtaan on paljon syvempi kuin mikä tahansa synnin tai masentuneisuuden suo. Niistä voidaan päästä ylös Kristuksen rakkauden pituudella ja leveydellä, mutta mikään asia maailmassa ei voi nostaa meitä ylös Kristuksen rakkauden suosta. Roomalais 8.39. Ei korkeus, eikä syvyys, eikä mikään muu luotu voi meitä erottaa Jumalan rakkaudesta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa, meidän Herrassamme. Eli Bunyan näkee tämän saman Jumalan laupeuden syvyyden olevan myös läsnä Vanhan testamentin siunauksissa. Hän puhuu Jaakobin ja Mooseksen siunauksista, jolla he siunaavat Joosefin ja tämän heimon. Hän sanoo, että nämä siunaukset eivät rajoittuneet ajallisiin ja lihallisiin, vaan ne olivat olemukseltaan ja pääensisijaisesti hengellisiä ja jumalisia. Niillä on ensisijainen kohde sielussa ja sen iankaikkisessa hyvässä, eli näin ymmärtää esimerkiksi Deuteronomium 33 ja 13. Herra, siunatkoon hänen maansa kalleimmalla kasteella, joka tulee taivaasta, kalleimmalla, mikä tulee syvyydestä alhaalta. Alapuolellamme, niin kuin tuo sama luku puhuu, on aina Jumalan käsivarret, jotka ottavat meidät vastaan. Uskova voi tuntea uppoavansa synnissä ja vaikeuksissa, mutta itse asiassa sieltä meidän altamme se pohja avautuu pian ja me putoamme samoihin käsiin, joista me itse asiassa luulimme jo lipsuneen pois. Mutta Bunyan varoittaa niitä valheuskovia ja epäuskon sydämme omaavia, jotka hyväksi käyttäisivät tätä totuutta, eli osoittaen, että he eivät ole tästä Kristuksen rakkaudesta osallisia. Hän sanoo, älä anna tilaa lankeamiselle, koska iankaikkiset kädet ovat alapuolella. Jumala voi sallia sinun langeta eikä auttaa sinua ylös. Älä kiusaa Jumalaa, ettei hän heittäisi sinua pois. Monet ovat olettaneet hänen laupeutensa ja heittäytyneet maailmallisuuteen sillä turhalla mielikuvituksella, että heidät nostetaan ylös. Monet tällaiset Jumala on jättänyt kuolemaan juuri siellä, sillä heidän lankeemuksensa oli tarkoituksellista enemmän kuin heikkoutta, jääräpäisyyttä eikä apujen puutteen seurausta. Eli Bunyan tuo esille sen, mitä muutkin puritaanit, ja jonka Jeremy Walker tiivisti hyvin, että ajatella se, että evankeliumin kautta meidät on uudesti synnytetty ja meidän koko luontomme on herätetty eloon Jumalalle, ja ajatus siitä, että nyt sitten me emme niin kuin laittaisi kaikkea uutta lunastettua ihmisyyttämme täytäntöön ja täytäntöönpanoon siinä, että me ahkerasti pyrimme pyhitykseen, on tehdä evankeliumista aivan niin kuin idioottimaista, niin kuin järjetöntä, ja puritaanit ymmärsivät tämän. Sitten Kristuksen rakkauden korkeus. Jumalan kansan viholliset näyttävät meille usein korkeilta.
Ja näin esim. Israelilaiset peljästyivät näitä heidän vihollisiaan, jotka olivat suuria, kuten esimerkiksi Goliat. Ja myös tänään monet asiat saattavat näyttää meille liian voimakkailta ja suurilta, että Kristuksen kanssa ei voisi selvitä tai kukistaa, vaan meidän on pakko tehdä jonkinlainen kompromissi. No Jumalan korkeus on itse asiassa suurempi. Hänen sanansa on lujitettu taivaassa ja on siten vihollisten muureja korkeampi. Saarnaaja 5 ja 7. Ylhäistä vartioitsee vielä ylhäisempi ja sitäkin ylhäisemmät heitä molempia. Vaikka esimerkiksi pahoja henkivaltoja kutsutaan korkeiksi voimiksi taivaan avaruuksissa, Efesolais 6.12, ja monet pyrkivät korottamaan itsensä Jumalan tiedon ylitse ja sitä vastaan, toinen Korintolais 10, niin että väärät opit saavat jalan sijaa seurakunnassa, siltikään meidän ei tule pelätä, koska Jumala on kaikkivaltias. Taivas on korkealla ja pyhät ovat siellä. Mutta entä minä? Banian kysyy. Hän vastaa, oma Kristus ja mene taivaaseen. Kristuksen rakkaus on varma, eikä uskovan tule myöskään pelätä maan päällä ollessaan. Pelastusta ei voida menettää. Alhaalla ollessaan meidän tulee kääntää katseemme Jumalan armon ja laupeuden korkeuksiin ja turvautua siihen. Ja Banian sitten jatkaa tässä kirjassa, jossa hän lainaa Raamattua yli 400 kertaa lyhyessä ajassa. Kaikki, mitä tähän mennessä sanoin, päättyy jo sivulle 27. Eli todella rikas kirja, suosittelen, että hankit tämän. Bunyan jatkaa tässä puhumalla Paavalin rukouksen pyynnöstä, että voisimme ymmärtää tästä rakkaudesta enemmän. Ja hän käsittelee, kuinka tätä kykyä tarvitaan sen heikkouden tähden, joka meissä on, ja siksi, että Jumalan tavat toimia ovat usein mysteerejä. Ja tämän jälkeen hän puhuu siitä, kuinka rukous, tämänkaltainen rukous ihmisten puolesta on todellisen paimenen tuntomerkki, ja myös osoittaa, että tämä siunaus on saatavissa Jumalan omille, koska sitä pyydetään. Bunyan puhuu sen jälkeen enemmän Kristuksen rakkauden luonteesta ja miten se ilmentyy pelastushistoriassa. Ja kirjan viimeinen osio sitten on täynnä sovellutuksia niin uskoville kuin ei-uskoville kaiken tämän pohjalta. Eli ihmeessä tutustu John Bunyanin teoksiin näiden kolmen kautta. Voit hyvin, hyvin sukeltaa puritaaneihin helppo ymmärrettävää, helposti ymmärrettävää tekstiä. Nämä kaksi muuta teosta on The Acceptable Sacrifice, eli hyväksyttävä uhri, se uhri, jonka Jumala hyväksyy. Ja tämä keskittyy psalmiin 51 ja 19, joka kuuluu näin, Jumalalle kelpaava uhri on särjetty henki, särjettyä ja murtunutta sydäntä, et sinä Jumala hylkää. Ja tämä niin kuin tuo edellinenkin on hyvin pastoraalinen kirja ja voisin mainita tästä esimerkiksi luvusta 3 ja luvusta 4, että luvussa 3 hän käsittelee, että millainen on semmoinen sydän, joka ei ole vielä murtunut. Ja hän mainitsee 10 asiaa. Tällainen sydän, ennen kuin se murretaan, on kova ja jääräpäinen. Se on asettanut itsensä Jumalaa vastaan ja sielun pelastusta vastaan. Toiseksi, se on täynnä pahoja mielikuvituksia ja pimeyttä. Kolmanneksi, se on petollinen ja alisteinen petokseen joutumiseen, varsinkin niissä asioissa, jotka koskettavat iankaikkista kohtaloa. Neljänneksi, se mieluummin kerää pahuutta ja turhuutta itselleen kuin mitään hyvää, joka olisi hyvää hänen sielulleen. Viidenneksi, se on epäuskovainen sydän, joka kääntyy pois Jumalasta syntiin. Kuudenneksi, se on sydän, jota ei ole valmistettu Jumalalle. Se on ympärileikkaamaton, eikä se ole vastaanottavainen.
koskien Jumalan sanaa. Kaikkiin näihin muuten on paljon raamatun paikkoja, johon hän sitten viittaa. Seitsemänneksi se on sydän, joka ei ole tämmöinen yksinkertainen, vaan se on tämmöinen kaksinaamainen. Se esittää joskus palvovansa Jumalaa, mutta aina itse asiassa sisällisesti taipuu pahaan ja syntiin. Kahdeksanneksi se on ylpeä sydän. Se rakastaa sitä, ettei häntä kontrolloida, varsinkaan jos tämä kontrolloija olisi Jumala. Yhdeksänneksi tämä sydän antaa tilaa saatanalle, mutta vastustaa pyhää henkeä. Ja kymmeneksi se on, mitä Jeremia 17.9 sanoo, petollinen kaiken ylitse, tuntemattoman paha. Sitten hän tässä samassa luvussa kysyy ja selittää, että miten tämä sydän sitten rikotaan. Ja tämä on todella hyvä kirja sitten antaa ihmiselle, joka ei tunne Kristusta. Hän voi tunnistaa itsensä tästä kuvauksesta ja myös koetella itsemme. Hän tekee selväksi, että sana on se, joka rikkoo ja pehmentää sydämen. Mutta ei vain niin kuin se sanotaan tai ihmisen tai edes enkelien toimesta. Ainoastaan Jumala, kun hän on tarkoittanut sanan sitä eikä kovettamista varten, tämä on mahdollista. Eli hän uskoo juuri tähän Jumalan kaikkivaltioteen. Ja sitten ehkä vielä lyhyesti luvussa 4 hän puhuu rikkoutuneen sydämen merkeistä. Ensinnäkin mies, jonka tai ihminen, jonka sydän on rikkoutunut, josta tämä psalmi 51 puhuu, tämä mies on ymmärtäväinen ihminen tai heränneen niin sanotusti. Hänen sielunsa aistit on tuotu eloon. Ja sitten hän puhuu, että hän näkee. Hänen sielunsa näkee sen, mitä muut eivät näe, mitä jumalaton ei näe. Että hän on todellisesti vain syntinen ihminen. Luonnostaan synnin orjuuttama, samalla tavalla, miten Pietari puhuu tälle Simonille apostolien teoissa. Toiseksi, rikottu sydän, se tuntee, mitä muut eivät tunne. Se tuntee kaikkivaltiaan nuolten iskun, ja ne uppoavat häneen. Hän tuntee olevansa sairas ja paatunut, sillä Jumalan vasara takoo häntä ja tuo hänelle synnin tunnon. Hän tuntee Jumalan raskaan painavan käden hänen yllään, jota jumalattomat ihmiset eivät tunne. Ja kolmanneksi hän näkee, ei kun kuulee, hän kuulee, mitä luonnollinen ihminen ei kuule. Hän kuulee varoitukset ja hän peljästyy aidosti. Ja hän kuulee tämän tuomion lauselman hänen syntiensä valossa. Ja neljänneksi hän haistaa. Hän jopa haistaa syntinsä pahuuden, kun samalla lailla kun haava haisee, niin synti haisee vielä enemmän. Hän myös maistaa. Hän maistaa syntinsä katkeruuden ja sen maun ja kaiken tämmöisen. Hän niin kuin heräisi tajuamaan, että hän syö jotakin, mikä tuhoaa hänet. Sitten toinen asia, jonka hän tuo esille tästä, että millainen on merkki rikkoutuneesta sydämestä, on se, että hänestä tulee oikeasti surullinen. Hän itkee, hän on pahoillaan, hän katuu, hän ymmärtää ei vain sitä, että nyt tulee seuraamuksia, vaan hän itkee ja suree sitä syntiä itsessään, omaa pahuuttaan. Ja tätä Banian avaa tästä monen sivun ajan useilla eri merkeillä. Ja sitten hän selittää, miksi sydän täytyy tulla rikotuksi, koska ilman sitä
me emme tule pelastumaan. Miksi Jumala arvostaa ja hyväksyy tämän rikkoutuneen sydämen? Ja sitten hän antaa ohjeita siihen, että miten pitää tämä sydän arkana Jumalan edessä. Eli äärimmäisen mielenkiintoinen kirja ja kannattaa se hankkia. Ja kolmas teos, johon ei nyt paneuduta enemmän, ehkä voin joskus tehdä erillisen suosituksen tästä, mutta John Bunyanin kirja Jumalan pelosta. Ja tämä on yksi niistä aiheista, joka tietysti on täysin pimennossa omana aikanamme ja tätä tarvitaan. Eli Bunyan tuo esille, että miksi tulee pelätä, mikä on se oikea tapa pelätä Jumalaa ja itse asiassa kuinka pelko on Jumalan armoa meille. Hän käsittelee näitä erikaltaisia pelkoja, joista jotkut ovat aina väärin, jotkut aina oikein. Ja sitten tietynlainen pelko, joka on oikein tietyssä hetkessä, mutta on väärin, jos ihmisen tila muuttuu. Ja sitten hän antaa käytännön neuvoja siihen, miten kasvaa Jumalan pelossa. Ehkä yksi lainaus tästä muista, mikä jäänyt itselläni mieleen, oli se, kuinka hän puhui siitä, että ennen kääntymistä Pyhä Henki toimii meissä ikään kuin orjuuden henkenä, siis tuo meille pelon meidän syntiemme valossa. Eli Pyhä Henki hän todistaa synnistä, vanhurskaudesta ja tuomiosta. Ja vaikka hän tässä vaiheessa on herättänyt meissä uuden elämän tajuamaan tämän, niin nyt se pelko on oikea, koska me näemme, mitä se synti ansaitsee. Mutta kun me käännymme Jumalan puoleen ja me tulemme Kristukseen, niin silloin näin ei saa enää pelätä. Silloin Pyhä Henki ei koskaan uhkaa omaansa kadotuksella, vaan hän on adoption henki, joka todistaa lapseudesta. Ja silloin tämä pelko tulee olla lapsen pelkoa Jumalaa kohtaan, kunnioituksen pelkoa. Eli tässä Bunyanin kolme teosta. Hankkikaa ne, lukekaa ne, alkakaa lukemaan. Yksinkertaisesti meidän kristittyjen täytyy lukea. Viisaus ei ole syntynyt meidän kanssa, se ei kuole meidän kanssa. Ja on ylimielistä halveksia sitä, että Jumala on avannut sanasta ennen meitä ihmisille ja meidän tulee oppia siitä. Ole siunattu Jeesuksen nimessä.